Morjesta vaan kaikille, tässä on Sollaris. Tulitte tän tililleen. Tää tarkoittaa oikeesti, että mä alan siirtymään. Tää tarkoittaa oikeesti, että mä alan lopettaa kaikki maanjäristysvideot, Earthquake ja livet. Kaikki maanjäristysvideot, ne lähtee pois. Mä aloin tekemään tän videon sen takia, koska näissä Earthquakeissa ei tuu paljon katselukertoja, niin mä alan nyt siirtymään toiseen kontenttiin, eli VR-pelaaminen content. Koska mä pidän VRstä, mä oon pelannut VRää paljon, niin sen takia mä aloitan tän contentin. Ja tästä pelistä saa aika paljon katselukertoja, koska on näitä enkkulaisia ja tää peli, tää God Tag, on suosittu tällä hetkellä. Eli joo, tässä näette tän videon ja joo, mä alan siirtymään. Joo, mä voin näyttää, että mä kuvaan tällä hetkellä, kun mulla on tää Earthquake live päällä, eli ja tässä näkyy, kun mä oon kuvaamassa tällä hetkellä. Mä menen nyt sinne. Niin tässä näkyy, että mulla on tää live päällä, tää Earthquake live. Mutta tää tulee loppumaan suoraan, kun mä lopetan tän videon. Niin kuin näette, täällä on maanjäristys. Mä tiedän aika paljon näistä, mutta täältä ei saa paljon katsokertoja. Niin kuin näet, ei oo ketään kommentoinut, ei mitään. Ja sitten joo, nyt tarkoitatte. Mä voin näyttää teille nopeasti, minkä takia mä halusin ekana maanjäristykset, koska mä oon kiinnostunut Japanin maanjäristyksistä, koska siinä on paljon erilaisia tapahtumia, esimerkiksi kaikki voimakkaat. Ja mä oon miettinyt, että voinko mä ite pitää semmoista, missä mä ite kerron kaikille, että täällä on nyt maanjäristys. Niin mä oon aina miettinyt tietokoneetta ja kaikkea juttuja. Mä oon lähettänyt Tohelle siitä, mä otan pienen kuvan siitä. Joo, siinä on paljon asioita, minkä takia. Ja myöskin nämä kaikki on sivustot, mä en oo ite laittanut mitään sovellusta tähän mun tietokoneelle. Nää on omasti tehty, joo, sitten tiedätte. Niin kuin näette, mulla on 58, ja myöskin te huomaatte, täällä, niin kuin näette, tuolla näkyy mun, profiili on vaihtunut, koska tää on mä oon yrittänyt laittaa teille vinkkejä, että mä kohta alan vaihtamaan mun kontentti, mutta kukaan ei näköjään oo saanut ilmiksi. Täällä nimessäkin näkyy, että tää on vähän vinkkejä, että mä alan muuttamaan mun kontenttia. Täälläkin, joo. En oo ottanut tuon Earthquake-kuvan tosta pois. Nämä kokonaan poistuu. No itse asiassa tää poistuu, sitten nää jää. Ja sitten, mä poistan mitä videoita? Mä poistan ainakin suoraan nämä kaksi. Mä säästän vaan 2 maajärjestys, ei se on nää kaikki, missä on 5 miinukset, nää sindot. Niin nämä jätän, ja nää kaikki mä muut heitän vaan pois. Mä heitän tän pois. Nää funkit jää. Tää katoo, koska tässä ei tullut yhtään mitään. Ei mitään. No joo, näette, että ehkä saattaa tulla tilaaja, mutta tää on vaan tuuri, kun kaikki maanjärjestys tietää, että haluu vaan koko ajan sitä 5 minusta nähdä, niin siksi täällä on nää vaan. Ja nää ei poisteta, kun nää on vaan suomeksi, siksi täällä ei oo ketään mitään katsokartta, kun ne on enkuks. Juu, ja sitten no tässä on vaan kaikki. Niin kun näet, tääkin poistuu, nää kaikki missä on nää, niin ne kaikki poistuu. Tää on tää 4, niin ei mua kiinnosta tää 4, niin mä heitän nää pois. Ja nää kaikki mitä nää maanjärjestykset, tää on otettu kaikki YouTube, tää on otettu YouTube-klipi, YouTube-linkit ja sitten yhdistetty OBS ja tää on nää kaikki nää vanhat videot on tehty. Nää, no tää on taas samat jutut, täällä alkaa nää samat jutut. Ja tää on feikattu, koska mä halusin vaan feikkaa kaikkia tyyppejä, niin tää on feikattu nää. Mä oon ite tehnyt ne kuvat ja sit laittanut. Täällä on se, missä mä oikeesti laitoin oman. Mä tarkoitan omaa. Joo, tässä on, missä, tää on kaikki, nää 3 sivustolta. Kuvat ite laitettu. Toi on ite kirjoitettu. Japaniksi Google-kääntäjä tehty. Täältä, mä poistan täältäkin videoita. Mä poistan täältä. Mitkä ne olikaan? Tämä lähtee. No tääkin saattaa ehkä lähteä. En tiedä. Livet. Mä säästän nää kaikki livet, nää maanjärjestysvideot. Tässä näkyy kuinka paljon miljoonia mä oon tehnyt. Mä oon tehnyt aika paljon livejä. Nää oli mun 2 ensimmäistä PC-liveä. Tää on se ensimmäinen, kun mä pelasin vaan PMG, ei mitään muuta.
Eli nää kaikki katoaa taas, nää kaikki lähtee, mitkä on ollut täällä. Mä oon myöskin ollut, mitkä on yli ollut päivän. Eli tämä live, mikä tässä on, tämä on ollut yli päivän. Ollut. Ja 40 ei oo paljon. Tää säästyy. Tää katoaa. Tää ei en halua nähdä. Soittolistat. Katsotaan. Tää joo. Mun pitäisi joskus jatkaa tätä, mutta mä oon nyt jättänyt sen hetkeksi väliin. Eli mä oon tehnyt tästä taukoa, joo. Älkää suuttuko. Mut mä myöskin saatan silleen, en mä tiedä, varmaan 2 videoa, PC-videota vuodessa. En tiedä, mutta joo, mä kyllä kuvaan PC-videoita, joo. Mitä vielä? Joo, mä en ala tekemään funkia, koska mä nyt lopetan tämän funkin, koska siinä menee paljon aikaa. Ja mitä mä yleensä on tehnyt, kun mä aina siirryn toiseen kontenttiin, niin mä oon poistanut kaikki. Siis mä tarkoitin vanhaa. Mitkä mä halusin seuraavaksi tulla, mutta mä en aio enää lähettää. Ja mä oon tän ajastanut. Mä en tiedä paljon mikä päivä tänään on. Päivä on maanantai, niin mä julkaisen tän videon tiistaina, joo, te tiedätte. Ja tällä titletillä ei oo mitään nimeä, kun vaan on se nimi vaan. Että on aikaa siirtyä toiseen kontenttiin. Joo. Tästä tulee tosi big event, tuntuu, että tyyppejä tulee kattamaan, kun mä oon siirtymään toiseen kontenttiin. En tiedä paljon katsojakertoja tulee, mutta toivottavasti vähintään 40 olisi aattelu. Niin, joo. Kiitos katsoit tätä videon. Me nähdään ensi videossa, se olisi moi moi.